Valtio jakaa omistusasujille huomattavaa tukea ja vielä ehkä piilotukea päälle. Miksi? Näiden toimenpiteiden tarkoitus on sekä vuokra-asujalle että omistusasujalle antaa mahdollisuus vähän edullisempiin asumiskustannuksiin. Aivan yhtä hyvin tietysti voitaisiin keskustella siitä, kannattaako asumistukea tai mitään muutakaan asumisen tukimuotoja ylläpitää, vaikuttaako ne esimerkiksi asuntojen hintaan tai vuokriin, mutta toistaiseksi ollaan nähty näin, että tästä on enemmän etuja kuin haittaa. Asunnon myynnistä saatua voittoa ei veroteta, eikä myös asumista omistusasunnossa veroteta samalla tavalla kuin verotetaan vuokra-asumista. Niin nämä kaksi piilotukea tekevät vuodessa yhteensä 2,7 miljardia euroa. Se on iso summa rahaa, eikö olekin? Se on tosi iso summa rahaa. Meillä on ollut sellainen ajatus vuosikymmenet Suomessa, että ihminen, joka on ostanut asunnon ja maksanut sen omilla työtuloillaan, niin saa pitää myös sen voiton ilman, että siihen verottaja kajoaa. Tässä on ollut sellainen filosofia, että kodista ei haluta veroa periä. Toisaalta tämä aiemmin käytössä ollut asuntotuloverotus oli kyllä järjenvastainen, eli se oli semmoinen laskennallinen etuus ihmiselle, eli joka tuli siitä, että jos sinulla on omistusasunto, niin verottaja laski laskennallisen hyödyn, jota ei koskaan tietenkään asunnon omistajan tilille koskaan kolahtanut, ja sitä sitten verotettiin, ja kun tämä oli järjenvastainen ainoastaan jotenkin puhdasoppisten ekonomistien kannattama malli, niin se poistettiin 90-luvun alussa ja korvattiin kiinteistöverolla osittain. Mutta vuokra-asukas joutuu vuokrissaan maksamaan veroa, eikö totta? Todennäköisesti vuokrassa on mukana myös sitten nämä verot, jotka vuokraantaja maksaa. Ihmiset voivat valita, minkälaisen asumismuodon hakevat. On olemassa tietysti asumisoikeusasunnot vielä yhtenä vaihtoehtona. Jos hankkisit tähän säkkiin ne rahat, niin voitaisiin keksiä jotain ehkä parempia kohteita sille rahalle kuin nämä hyväosaiset omistusasujat. No me ei kutsuisi kaikkia ihmisiä, jotka asuvat omassa kodissaan, itse maksamassaan kodissa kauhean hyvätuloisiksi tai rikkaiksi, vaan kyllä siellä on iso joukko hyvin tavallisia suomalaisia eläkkeensaajia, lapsiperheitä, palkansaajia, yksinhuoltajia. Meillä ei ole tarkoitus muuttaa asuntolainojen korkovähennysjärjestelmää Suomessa. Siitä on aika ajoin aina käyty keskustelua, että pitääkö se asuntojen hintoja tarpeettoman korkealla. Mutta minä olen ainakin valmis jatkamaan tätä nykyistä mallia. Ihan varmaan näyttöä siitä, että se menee hintoihin, ei ole. Eli rakkaat katsojat, asuntolainojen korkovähennys ja muutkin tuet omistusasujille, ne ovat ja pysyvät. Ei syytä huoleen, tämä oli vain pelottelua. Hyvää joulua! Lainakorkojen verovähennyksistä pitäisi luopua, koska ne nostavat hintoja ja valuvat hyvätuloisimmille, sanoi Suomen Pankin johtaja Sirkka Hämäläinen Rakennuslehdessä jo vuonna 1988, mutta häntä ei ole kuunneltu. Pahemmaksi vain menee. Nyt vaaditaan, että omakotiasujien energiainvestointeja pitäisi tukea verovaroin. Voisiko mitenkään ajatella, että talonomistajat maksaisivat ne lämpöpumppunsa ihan itse? Ohjelma jatkuu. Katusoittajat elävöittävät kaupunkikuvaa, mutta onko se toivottavaa? Kuka tahansa voi mennä sinne vaikka paukuttamaan bongoja, ja on mennytkin, olen kuullut. Pauke kaikuu kortteleissa ja soittajalla itsellään saattaa olla siinä kovastikin fiilistä, muilla välttämättä ei. Mikä on katusoiton taso? Kiersimme kaduilla arvioimassa sitä ammattimuusikon kanssa.